Koska me mennään... No niin, takas kyytiin. Nyt vauhtia. Ottakaa. Molemmat mun kimpussa. Näytetään. Saatana. Teillä on vieläkin se karkkipussi siinä keskellä. Sitten ootte, ei vittu, 99-vuotiaana siinä ollut sillai, söisikö tosta yhden karkin, kun Se on kyllä hävinnyt, taitaako se toinen olla kuollut jo? Kuten tuolla ainakin kiinni. Saatana. Teeks? Tehdään lämpöhukka. Hei. Sä et tiedäkään kuinka kylmä täällä on, jos on pitänyt nyt todella olla. Oh. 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 Ei ole enempää. Eikö joo? Sillä et siitä tulee pelkästään ton värinen. Oh. Ei. Oh. Ei. Jouvas. Ohoho. Mässyjä. Mä otan tän kanssa.